Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Mitä parhainta lauantai-iltaa, rakkaat tapparakiekkoilun ja jääkiekkoilun ystävät. Tervetuloa seuraamaan suoraan Kirvesliivä-lähetystä legendaarista Hakametsästä. Tänään Tappara vieraaksi kello 17 alkavaan otteluun on saapunut Lappeenrannasta Saipa. Tiedoksi teille, jotka ette olleet aikaisemmin mukana Kirvesliivän parissa, eli ennen ottelua käymme pregame-osuudessa läpi asiantuntijavieraan kanssa, mistä asetelmista peliin lähdetään. Käydään hikihaastattelussa alakerrassa ja erätauoilla niputamme kaukalossa nähdyt otteet ja pelin jälkeen sitten vielä paketoimme ottelun. Ja otteluahan me emme voi livenä täällä näyttää, vaan ottelua siirrymme seuraamaan C-Moren tai Telia TVn pariin. Tuukka, tervetuloa jälleen Kirvesliivän pariin. Kiitoksia oikein paljon ja hieno päästä tänne taas lauantai-iltaan viettään Kirvesliveen. Se on juuri näin. Tapparalla 3 pelin viikko ei ehkä ihan semmoisia otteita olla nähty, kun olisi varmasti ollut toiveissa. No enemmän olisi ollut tarjolla pisteitä tietysti ja ennakkoon ehkä semmoisia häntäpään porukoita, mutta tiukkoja pelejähän nämä aina on ja hiukan on luo, että ei ole tehty maaleja paikoista. Sen takia tehty itselle vaikeaksi. Niin vähän ehkä väärin sanoa, että otteita, koska ollaan hallittu pelejä, mutta ei olla saatu maaleja. Ollaan hallittu ja ylivoimalla ei olla tehty, että ne on kuitenkin semmoisia, millä yleensä näitä pelejä ratkaistaan. Perheen pienimmät lähetti meille ja joukkueelle tsemppivideoita ja ihan kaikkia videoita emme saaneet lähetykseen mukaan, mutta katsotaanpa muutama tsemppivideo, mitä joukkueelle on lähetetty. Lämmin kiitos kaikille Tappara nuoremmille ja pienemmille kannattajille tsempeistä. Noita on tullut kaiken kiva katsella. Noista tulee hyvä mieli kyllä itsellekin. Että itse asiassa tein tänä aamuna, yritin tehdä omankin poitsun kanssa, mutta ei sitä tullut, niin ei vittu lähteä mihinkään sitä, mutta ne on hienoja kyllä. Erinomaista, että myöskin pienemmät pääsee mukaan näihin lähetyksiin ja antaa tsemppejä joukkoille, kun tsemppejä tarvitaan. Tosiaan viikon 3. peli ja tämän viikon viimeinen ottelu, kotiottelu vastassa Saipa. Lehterä Jori aikoinaan sanoi, että El Clasico kyseessä, vaikka ei nyt tiistai olekaan, mutta klassikko. No klassikkoaineksia ja tietysti kun ei ole yleisöäkään, niin se on aina Saipa sytyttää. Ei vaan vitsinä. Siis itse asiassa aika iso peli Tapparalle, kumminkin 2 tappioa alla ja tähän voitto, niin saataisiin vielä käännettyä niin kuin hyväksi tämä viikko, mutta aika näyttää. Positiivisia uutisia myöskin kokoonpano rintamalla. Kapteeni Jukka Peltola palaa takaisin kokoonpanoon. Iso palanen saadaan takaisin. Iso palanen saadaan ja puhutaan mitä puhutaan, niin monesti se yksi pelaaja saattaa niin kuin olla se, joka sytyttää sen porukan ja kaikki tietää, että Peltola on aika isossa roolissa tuo pukuhuoneessa ja muutenkin, niin on hienoa, että saadaan se takaisin ja toivottavasti on kunnossa. Tässä vaiheessa siirrymme alakertaan haastatteluiden pari. Teknisten ongelmien vuoksi emme vielä siirry alakertaan, selvitämme mistä ongelmat johtuvat. Jatketaan täältä Tuukan kanssa sen aikaa. Tosiaan Juki tulee tänään takaisin kokoonpanoon, varsinkin alivoimaan erittäin iso palanen. Varsinkin alivoimaan, että siellä ehkii ja eihän meidän alivoima nyt huono ollut, mutta kyllä Juki siihen jotain tuo, että se kumminkin pelaa isossa roolissa siinä ja
Ja muutenkin mä ehkä kuvittelisin, että nyt kun kumminkin on pelattu paljon ja jätkillä on ollut paljon kuormaa, niin yhdenkin tuommoisen niin kuin isossa roolissa pelaavan kaverin saaminen tuohon kokoonpanoon, niin kyllä se tuo siihen semmoista lisäfiilistä ja lisäenergiaa varmasti tuohon joukkueeseen. Miten sä näet itse sen? Nythän meillä on samat pelimannet pelannut sekä alivoimat että ylivoimat ja kuorma on todella kova. Miten sä näet tämän? No, kyllähän jätkät haluaa pelata, mutta jos ajatellaan justiin sitä, kun pelataan paljon, niin voin sanoa, että kun Juki on pelannut enemmän alivoimaa ja Kuusela on pelannut enemmän ylivoimaa, niin ei ole ollut nyt tuossa viimeiseen, mikä se nyt on, voi sanoa, mutta kumminkin vähän on sitä roolia jaettu heillä, niin molemmat on vähän niin kuin nostanut omaa peliänsä. Kuuselalla on ollut tosi hyvä Ville viittä vastaan ylivoimalla ja samoin Juki on saanut keskittyä enemmän siihen, että se välttämättä ei tarvitse pisteitä tehdä ja se kumminkin se arvo, minkä se tuo siihen joukkueeseen, niin ne alivoimien tavoit on ihan yhtä isoja kuin se ylivoimamaalin tekeminen. Nimenomaan, ja se mitä ollaan täällä puhuttu sekä sun että Villen kanssa, että nyt on nuoret saanut mahdollisuuksia ja meidän nuoret pelaajat on ottanut tosi isoja steppejä ja peli on kehittynyt heillä koko ajan. On ottanut isoja steppejä ja mikä hienointa, niin siellä sai Moilanen ja Henrikssoni sai ensimmäisen maalin viime pelissä, että kun ne pelaa kumminkin, ne on nyt päässyt pelaamaan kohtuu paljon, niin totta kai silloin täytyy myös odottaa, että jossain vaiheessa täytyy tulostakin, ei se voi olla vaan sitä 0-0 pelata. Ja viime pelissähän he olivat roolissa myös tuolla tulostaululla. Joo, ja yksi pelaaja, josta ollaan myöskin puhuttu täällä, Otto Rauhala, erittäin kova työmyyrä ja tekee tosi isoa työtä, varsinkin alivoimalla, blokkaa laukauksia ja jne. No, sehän oli viime lauantaina meillä täällä nostossakin ja tekee niin sanottu sitä pyyteetöntä työtä ja ainahan sitä toivoisi. Viime pelissäkin pääsi aika hyvälle paikalle, mutta ei nyt saanut maalia. Se olisi ollut olla se ratkaisumaali, mutta tällä kertaa ei näin. Mutta tosiaan, niin kuin sanoit, iso peli, isot pisteet jaossa nyt on tosi tärkeitä sarjataulukon kannalta, että mihinkä päin se sijoitus liikkuu. Yhdellä kahdella voitolla nouset tosi korkealle ja taas sitten tappiolla, niin tiput aika paljon alaspäin, niin isot pisteet on jaossa tänäänkin. On jaossa ja niin kuin sanoit, aika tasasta siinä ollaan, on neljännestä, mihinkähän siinä kahdeksanteen vai mihinkä, niin ne on kaikki melkein siinä yhden voiton sisällä, että voitat tänään, niin pysyt siellä ja häviät tänään, niin sieltä saattaa pari kolme seuraa nousta ohitten, niin totta kai nyt kun ollaan päästy tolle tasolle, niin nyt tarvii vaan jatkaa sitä hyvää työntekoa ja nimenomaan saada niitä voittoja, 3 pisteen voittoja. Ainahan sanotaan sekä valmennuksen että pelaajien osalta, että ei me sarjataulukkoita katsella, mutta sä kun oot nyt pelannut ja niin sanon ihan suoraan, että seurataanko sarjataulukkoa? Totta kai niitä seurataan. Eihän se on ihan, kaikkihan niitä seuraa yleisö ja miksei niitä seurattaisi, että siinä on aika iso ero, että ootko sä ensinnäkin 4 parhaan joukossa, ootko sä 6 parhaan joukossa. Ne on ne tärkeimmät stepit. Ja tietysti, jos sä joudut niihin sääliplayereihin, niin sehän on ihan lottoomista sitten. Siinä pelataan kumminkin 2 voitosta, niin kyllä sillä on iso ero. Ja tietenkin, jos sä saat vähän ilmaa sinne, niin se suorituspaineitahan sen myös valmentajilta ja niin kuin pelaajilta, että ei sun ole pakko voittaa. Kumminkin ne siellä ihan lopussa, kun katsotaan se sarjatalokko, on pelattu 60 peliä, niin aina siellä ne viimeiset kierrokset, niin ollaan pisteiden sisään, niin ei oikeastaan voi ajatella sitä, että pelataan välipelejä. Okei, Tappara on voinut joskus pelata välipelejä, kun ollaan oltu top 2, mutta tällä hetkellä niin nyt ei ole enää välipelejä. Välipelejä ei ole, ja semmoinen huomio vielä tuohon viime otteluun Jypille. Tosiaan he katkaisivat pitkän tappioputkensa meitä vastaan täällä viimeksi, ja mennäänpä sinne alakertaan. Ville Hämäläinen Saipan valmennuksesta haastattelussa. No niin, tervetuloa Kirvesliven katsojat jälleen tänne pukukoppikäytävälle. Tekniset ongelmat on tällä haavaa selätetty ja paikallaan Saipan tässä ottelussa päävalmentajana toimiva Ville Hämäläinen. Tervetuloa Kirvesliveen. Kiitos, kiitos. Minkälaiset mietteet? Teillä oli eilen tiukka peli Kärppien kuluttua Saipan joukkueelle. No se on ollut tuossa viime pelejä vähän niin kuin agenda, että ollaan monessa niin kuin jopa vievänä osapuolella maalipaikat voitettu ja sitten jollain keinolla onnistuttu pelit häviämään. Et
aika vähämaalisia pelejä, että pystyt kuitenkin puolustamaan tosi hyviä. Et maaliteon kanssa meillä on ollut niinku ne suurimmat ongelmat, että toivotaan, että tänne... Niin, no niitä maalinpelejä nimenomaan on pelattu. Tässä on itse asiassa nyt tämän kauden Tappara ja Saipan kohtaamiset. Niissä on maaleja jonkun verran nähty. Minkälaista peliä? No kova peli varmasti tiedossa, että kaveri me pelattiin eilen ja kaveri huilas ja näin. Et ihan varmasti saadaan niinku täys päivätyö tehdä, että taistellaan pisteistä, mutta vahvasti uskotaan, että me niinku sanotaan, pelattu kuitenkin hyvin ja pystytty niinku haastaa tuossa kaikkia porukoita ja uskotaan vahvasti, että tämä ilta tuo meille sit sitä tulosta myös. Tässä on kaksi päivää aikaa liigan siirtorajaan. Teillä on tällä viikolla vähän tapahtunut liikennettä ulospäin. Toki sieltä on myös tulossa sitten vahvistusta puolustuspäähän. Miten itse näin tällä hetkellä valmentajana koet, että minkälaisia tarpeita tässä olisi vielä tehdä liikkeitä? No totta kai ollaan juteltu asioista ja ollaan niin kuin silläkin, niin kuin, meillä on kolme pelaajaa tullut sisään tässä aikana ja kolme lähtenyt pois. Ja nyt saadaan Sämi tuohon matkaan ja varmasti auttaa meitä YV:llä ja näin. Totta kai tässä toimitaan sitten niin kuin talouden ehdoilla joka joukkueen varmaan tällä hetkellä. Että meillä kiinni muutama ukko lähti, niin sitten saatiin vähän tilallekin. Mutta päätarkoitus on kuitenkin ollut se koko ajan, että me vahvistaa joukkuetta ja ollaan niin kuin kilpailukykyisempiä ja parempia. Et se on niin kuin se, mitä tässä on. Niin kuin, et en mene sen enempää. Toiveita saa aina heitellä, mutta ne, että varsinkin, että ymmärrän tilanteen tässä kohtaa oikein hyvin, mutta että se meillä se iso juttu on ollut, että me pyritään olemaan parempia ja taistellaan vielä kynsihampaa koko ajan siitä, että päästäisiin tuolta ylöspäin. Niin, 10 pinnaa tällä hetkellä matkaa pudotuspeliviivaan, eli ihan hyvät mahdollisuudet sinne on, kunhan vaan tulosta rupeaa tulemaan. No joo, mahdollisuudet on ja tässä on pelejä vielä paljon jäljellä, niin tuossa noin tyytyväinen siihen meidän pelaamiseen ja siihen, että meidän pitää vaan uskoa ja luottaa siihen, että ne tulokset seuraa sieltä perässä, että ei tässä mitään muuta konsteja ole, että se päivittäinen tekeminen ja toi heittäytyminen tuolle hommalle ja näin ja uskotaan siihen, niin kyllä se vielä kääntyy. Mitä se noin henkilökohtaisesti, minkälaisia muistoja tulee mieleen, kun palaat tänne Hakametsän Uumeniin? Sulla on aika hyviä tapparamuistoja kuitenkin sieltä 2003 vuodelta. No joo, kyllä tämä aina tietysti muistoja tuo. Ja se oli, nuori poika lähti eka kerran pois kotoa ja pääsi tänne niin kuin voittavaan ympäristöön ja pääsi seuraa niin kuin hyvää joukkueen toimintaa. Se oli itselle iso vuosi niin kuin sen kannalta, vaikka en paljon ole pelannut. Ja näin siinä eessä oli Ojaset ja Parkkovit ja Pirnekset ja Kukit senttereinä ja niin kuin muutenkin se joukkueen ilmapiiri oli sanoin voittava joukkueen ilmapiiri, niin se antoi itselleen kyllä eväitä sitten taas niinku jatkoa siitä eteenpäin, että kiva tänne on aina tullut. Kun sanoit tuosta, että jatkoon eväitä ja jos nyt katsotaan sinne eteenpäin, niin missä sun tavoitteet päävalmentajana on? Tiedetään, että sulle tuli tämä päävalmentajan pesti pikkusen yllättäen, kun taloustilanne on ollut, mikä on ollut, mutta missä näet itse asiassa muutaman vuoden tähtäimen? No niin kuin sanoit, niin yllättäen tuli joo ja muutenkin tässä niin... En ole itselleni sellaisia, totta kai pelaajana pyrin olemaan aina niin hyvä kuin mahdollista ja pääsen niin pitkälle kuin mahdollista, niin samat, että en mietä, että olisi lähtenyt ikinä tekemään, ellei mulla olisi tavoitteet mahdollisimman siellä jossain tapissa, mutta en minä halua niin itselleni mitään, että minun pitää jossain olla jo tietyn ajan päästä. Että se on sama kuin joukkueelle, että päivittäinen tekeminen ja raaka työ ja kaikki ne, kun on mukana, niin ehkä joku sitä aina huomaa, niin sitä kohti. Sitä kohti, ja nyt vähitellen kohti sitten illan ottelua puoli tuntia pelin alkuun. Kerro vielä Tappara-yleisölle, tai itse asiassa tämähän on vapaa näkyvyys kyllä kaikille, eli ketä Saipan joukkueesta tänään seurataan? No toivotaan, että laajan rintamalla koko porukkaa, mutta että meillä on niinku, on Emil Erholtson esimerkiksi uusi pelaaja, eilen jo sanoin, ja teki maalin, niin mulla oli pakko sanoa nyt se uudestaan, niin jos se teki tänäänkin maali, että on niinku, tuli meille Vaasasta ja esiintynyt pirteesti, ja tietysti Tappara-yleisölle tuttu Kultakypärä Zaborski, niin on meille kuitenkin iso pelaaja, Sitten kannattaa katsoa pakkia nimeltä Sedoffi, että siinä on kyllä 02 poika ja tullut tuolta, niin pelaa kyllä, pelaako aikamiehet, on hieno seurata kaveri tekemistä. Ja painoi eilen rankkaristakin maalin kyllä, mutta ei mitään, Ville Hämäläinen, suuri kiitos tästä ja tsemppiä illan otteluun. Kiitos. Hyvä. Näin. Tässä vaiheessa Saipan leiristä tunnelmat Ville Hämäläisen osalta. Meillä oli tuossa pikkusen yhteyden kanssa ongelmia alussa, niin kerrotaan semmoinen huojentava tieto kaikille tapparalaisille, että kapteeni Peltola on askissa. Hän tässä pyörähti ja sen verran voidaan sanoa, että odotamme innolla, että hänet saadaan vielä lähikuviin, koska herralle oli kasvanut viikset ja onhan se aina tyylikästä. Mutta nyt pidetään pieni desinfiointitauko täältä ja
jatketaan hetken päästä sitten Tapparavalmennuksen parissa. Kiitos Kimmolle alakertaan. Erinomainen haastattelu jälleen kerran. Tuukka Ville Hämäläinen, sullekin tuttu kaveri, oli Tapparassa voittamassa Suomen mestaruutta muun muassa 2003. Itse asiassa erittäin tuttu kaveri, että on myös nuorten maajoukkuessa ollut ne pitäisi jäänyt 16-vuotiaasta lähtien ja se oli kapteenina alle 20-pisten kisoissa meillä ja kämppiksenä ollaan oltu useimmat kisat hänen kanssaan ja täällä tosiaan oli silloin Tapparassa myös, eli erittäin tuttu kaveri itselle. Symppis kaveri oli pelaajana ja valmentajana ja pelasi pitkän uran. Ei ehkä ihan niin kirkasta uraa tullut niin kuin ehkä suurelle yleisölle mitä niin kuin nuorena ehkä odotettiin. Jäi semmoiseksi peruskaveriksi, mutta aika nopeasti on nyt noussut tosiaan tonne päävalmentajapestiin, että kumminkin 17-18 vielä pelannutkin itse vielä, että niin kuin sanottiin, että yllättäen tuli, mutta on hyvää työtä tehnyt siellä. Ja vaikka on kokematon niin sanotusti valmentajana, niin ainakin mun mielestä niin se on saanut Saipaan peliin erittäin paljon ryhtiä. Niin ei toi helppo paikka tietenkään ole kesken kauden hyppää tuosta päävalmentajan saappaisiin, mutta sitten taas toisaalta se voi nähdä mahdollisuutena myös. Se voi nähdä mahdollisuutena ja Villehän on semmoinen Saipa-ikoni. Saipa-ikoni tuolla noin ja pelannut siellä lukemattomia pelejä. Lähtenyt nuorena poikana sieltä vähän maailmalle ja palannut myös Saipaan, niin varmasti on myös semmoista talkoa henkeä hänellä ollut mukana, että ei ole voinut kieltäytyäkään, kun on tämmöistä pestiä tarjottu. Ja mun mielestä on hieno homma ja toivotaan, että hän pääsee vielä pitkälle tuolla uralla. Joo, ja sitä talkoa henkeä tässä tarvitaan joka osa-alueella, kun tilanne on aika vaikea noin kaikin puolin. Se on juurikin näin, että kaikilla aloilla niin täytyy vaan kääriä hihat ja ruveta hommia. Niin, sitä olin sanomassa ennen kuin mentiin alakertaan, että viime pelissä ihasteltiin Villen kanssa Kristian Tanuksen otteita. Tanuksen otteita tarkastellaan myöskin ensimmäisellä erätaululla lisää, mutta erinomainen ottelu jälleen kerran Kristian Tanukselta viime peli. Oli kyllä, että mua vähän hävettää itteenikin tässä näin, kun mä oon ruvennut fanittaa sitä niin paljon. Ja tuolle Rouvalin Tatulle tuo aina hehkutan sitä ja kaikille muillekin, että kattokaa nyt, on ihan uskomaton äijä, niin kaikille muillekin, niin Kristian Tanus, se tekee ihan uskomattomia hommia. Ja nytten, vaikka se on pienikokoinen jätkä, niin sillä balanssi pysyy ja se tekee semmoisia kikkoja, mitä niin kuin näkee suurin piirtein jossain videoilla vaan, että hieno pelaaja. Miten sä näksä sinä jotain uhkaa nyt, kun on itseluottamus tosi korkealla ja pystyy tekemään paljon temppuja ja yrittääkin paljon semmoisia temppuja, mutta kun on pienikokoinen jätkä ja sitten kun se itseluottamus on korkealla, että onko siinä loukkaantumisriskiä myöskin kasvaa sitten siinä? No jos olisi kyse jostain muusta kuin tuosta Tanuksesta, niin voisin sanoa, että joo, mutta se on sen verran fiksu jätkä tuolta päästänsäkin, että se kyllä sen pelistä huomaa, että se ei nyt ihan hirveästi ajele itteensä sinne semmoisiin tilanteisiin, missä niin kuin voisi häntä niin kuin oikeasti satuttaa. Ja tietenkin nämä uudet säännöt, mitkä täällä on, että täällä ei ihan hirveästi tätä porukkaa telokkaan enää niin kuin joskus aikanaan, niin se kumminkin helpottaa hänen peliään. Mutta semmoisia pieniä asioita, mitä hän tekee, vähän kiekkoa mailan alta ja vähän rytmittää peliä, niin ne on aika lailla semmoisia niin kuin todella hyvän pelimiehen juttuja, mitä hän tekee. No joo, mutta sillä on pää ylhäällä koko ajan. Siinä peliasento on semmoinen, että koko ajan on pää ylhäällä, eikä se ajele itseensä semmoisiin paikkoihin, että jos sitä haluaa niin kuin oikeasti ottaa pelistä pois, niin sitten se täytyisi niin kuin hakemalla hakea. Näin. Nyt meillä on haastattelupisteellä valmiina Jukka Rautakorpi. Siirrytäänpä alakertaan. No niin, alakerrassa ollaan jälleen ja paikalla Tapparan urheilujohtaja Jukka Rautakorpi. Mitäs Jukka, tässä on noin kolmasosa jäljellä runkosarjaa Tapparan osalta. Minkälaisin miettein olet joukkueen otteita seurannut? Tietty strategiahan meillä tälle kaudelle oli, miten tätä hommaa lähdetään viemään. Ja oikeastaan tähän asti, mitä on tapahtunut, niin on kyllä aika hyvin tavallaan sitä käsikirjoitusta niin kuin seurannut. Ja ei ole oikeastaan hirveän paljon sellaisia ihan yllätyksiä ja sellaisia kontrolloimattomia yllätyksiä ei ole vielä tullut. Ja no ehkä tämä nyt oli tämä maajoukkue
reissu, että noin monta pelaajaa joutui koronaan tai karanteenin takia sivuun, niin se oli tietysti sellainen kontrolloimaton asia. Mutta muuten niin joukkue on hyvin tällä hetkellä noususuunnassa, nousujohteinen ja mitä sanottu, ollaan kilpailussa hyvin mukana ja tosiaan aika paljon on kautta tässä jäljellä ja tavallaan isot pelit on niin kuin edessä päin, että kyllä tässä siinä mielessä niin kuin se työ, mikä tiedän, mitä on tehty jo sitä keväästä lähtien, niin koko ajan näkyy enemmän ja enemmän tuossa meidän tekemisessä ja hienoa nähdä tätä meidän leveyttä myös tällä hetkellä, että on tavallaan meillä on kuitenkin ollut riittävästi tavallaan niin kuin tietyllä paikkaajia ja osaajia tuohon tilanteeseen, kun pelaaja on ollut poissa, että se on ollut hyvä asia. Niin, tähän voidaan kääntää niinkin kuin tuossa, mihin viittasit tässä maajoukkueen, että nyt niitä näyttöpaikkoja, mitä on sitten saanut. No joo, se on juuri näin, niin kuin heidän ja ottanut joukkuetta, mutta tietysti aina se, että pelaajat noin pitkään poissa toiminnasta, mitä meidän maajoukkuejätket joutuu olemaan, niin se ei vaan aina tarkoita sitä, että saman tien nappia painamalla homma lähtee sitten taas niin kuin liikkeelle ja moni asia on niin kuin heidän kohdallaan. Se oli mun mielestä heille yksilönä ennen kaikkea niin kuin tosi huono juttu, että yksilönä se ei ollut hyvä juttu heille, että sitä tämmöistä ei soisi kyllä. Jos vähän katsotaan vielä taaksepäin tätä mennyttä aikaa, niin tässä on tehty sinänsä aika isojakin liikkeitä, että ihan profiilipelaajia on sekä lähtenyt että on toisaalta myöskin hankittu. Miten haastava kausi tämä on ollut tämän pelaajaliikenteen osalta? No aika vähän me loppuun kuitenkin tehty, mutta totta kai kyllähän sitä seurataan tavallaan sitä yhteistyössä valmennusjohdon kanssa sitä rakennetta, miten tuossa peli niin kun alkaa löytää uomansa. Ja totta kai pitää muistaa, että meillä oli myös uusi valmennusjohto kaudelle ja se oli varmasti asia myös, mikä vaati tiettyä aikaa ja semmoista tietynlaista kommunikaatiota, että saatiin se paranemaan. Mutta kaikki on, niin kuin sanot, kaikki on ollut kuitenkin kontrollissa, että mikään ei ollut kontrolloimatonta tämän tyyppisissä asioissa. Mutta kyllä tässä vesikielellä odottaa koko ajan, että päästään niin kuin isoja pelejä kohti menemään. Isoja pelejä kohti mennään, mutta nyt tässä on mielenkiintoinen rajapyykki on yli huomenna, eli maanantai-iltana päättyy liigan siirtoraja. Kaikkia Tappara-kannattajia ja kiekkoyleisöä aina kiinnostaa nämä viimeiset päivät. Onko Tapparassa odotettavissa vielä pelaajaliikennettä? No sanotaan, että tämä kausi on poikkeuskausi kaikkinensa siis ehdottomasti, ja sillä tavalla me on tähän suhtauduttu, mutta meillä tietysti on luotu myös semmoinen tavoite siihen, että myös poikkeuskaudella me yritämme kaikkemme, että me menestymme niillä resursseilla, mitä tällä poikkeuskaudella pystytään tekemään ja laittamaan tämä hommaa. Mutta sanotaan, että ei tämä siirtoraja tässä ihan niin kuin normikauden tapainen tule olemaan missään nimessä. Kyllä se tällä hetkellä ei huomaa. Ja katsotaan nyt, tässä on vielä muutama päivä aikaa, että mitä tässä sitten oikeasti tapahtuu. Onhan tuossa tietysti jonkin verran tullut toimistopöydän äärellä nyt istuttua enemmän kuin normaalisti, mutta katsotaan nyt sitten, mitä tapahtuu. No niistä kuullaan sitten, mikäli tiedotettavaa on, mutta totta kai katsotaan myöskin tulevaisuuteen. Vaikka tässä hyvin epävarmoja aikoja edetään, niin miten ensi kauden joukkueen rakentaminen on sujunut? Niin, kyllä se on ihan hyvä samalle, se ei sinne mitään. Kyllä tämä kausi on tärkeä, totta kai se eletään niin kuin sillä tavalla lyhytjänteisesti ja yritetään löytää oikeita asioita koko ajan lisää tuohon, mutta kyllä tämä meidän seuran toimintatapa on ollut pitkään jo semmoinen nyt tässä 2010-luvulla ja nyt kun on päässyt vuosikymmenkin vaihtunut, niin on tietty pitkäjänteisyys taustalla, että kyllä me ollaan ihan hyvässä tilassa myös ensi kauden suhteen ja Tappara on kiinnostava joukkue, vetovoimainen joukkue ja se on hyvä asia, että Ei tarvitse hirveästi koko ajan niin kuin keksiä asioita, miksi meille kannattaa tulla. Yleensä tulee pelaajan suusta, mutta totta kai että rahaa tietysti on se pirullinen tässä, että se on, sitä meillä ei kuitenkaan ole ihan kilpailijoihin verrattuna joka asiassa, mutta kuitenkin että ihan hyvällä mallilla. Kyllä mä uskon, että meillä on erittäin kilpailukykyinen joukkue ensi vuonna. Eli luottavaisena voidaan katsoa myöskin areena-aikaan. Tänä iltana Tapparalla Saipa vastassa, minkälainen peli tänään nähdään? Joo, tässä rosterissa tosiaan tuli silloin muutama viikko sitten iso muutos ja lähti erittäin hyvin liikkeelle ja pelattiin jopa ihan todella niin kuin huippupelejä muutama siihen. Jos sanoo niin kuin tämmöisen yhteistyön jälkeen näkökulmasta, niin oli todella huippupelejä. Ja,
sitten mikä on ihan normaalia myös sekin, että tavallaan kun pelaa tuommoista jaksoa ja pelaa huippupelejä, niin sitten tulee ei välttämättä semmoista taantumaa, mutta jonkinlainen pientä semmoista, miten sanoa, että onnistumista ei seuraa aina niin kuin sitten onnistumista siinä kohtaa, että maalinteossa vähän ollut omat niin kuin hyvät omat haasteensa ja peli on kuitenkin viime viikollakin, no keskiviikon peli ehkä ihan niitä parhaimpia ollut, että muuten ollut kyllä erittäin hyviä ja tässä muutama päivä sitten tietysti tiedät, että joukkue on kyllä terottanut nyt ja on semmoista tietynlaista vimmaa varmaan tänään tuossa kentällä tullaan näkemään ja jollain tavalla tässä odottaa meillä tietysti Peltola palas kokoonpanoon, kapteeni tuli mukaan, se silloin monta kertaa muutenkin merkitys kuin yksi pelaaja pelkästään ja aina kun tuli uusi pelaaja, niin se tuo tietynlaista liikehdintää, niin kuin tuossa rosterista tänään nähdään, mutta eilen Saipa pisti kyllä Kärpät ihan seinää vasten kotona, että vastustaja on kyllä myös hyvässä tilassa, että kova peli on edessä. Eli hyvää peliä voidaan hyvinkin odottaa. Jukka Rautakorpi, suuri kiitos tästä haastattelusta. Ja me jatketaan Kirveslivessä tässä samaa vauhtia, pidetään lähetys täällä alakerrassa. Otetaan Aki Näykki Tapparavalmennuksesta, niin, no niin Jukalle kiitokset. Tässä vaiheessa me varmasti vielä nähdään peli tällä kaudella. Parempaa vuotta peli, hyvä, kiitos. Näin Jukka Rautakorpi. Ja kuten sanoin, niin Aki Näykki otetaan tästä lennosta. Tässä on yllättävän tiivis aikataulu meillä. Pelin alkuun enää vartin verran aikaa. Aki, missä iskussa Tappara tänään on? No kyllä hyvässä iskussa tänään on. Että vähän heikko tuloksellisesti alkuviikko tuossa ja opittu niistä peleistä paljon, mitä pitää tehdä paremmin. Ja toivon mukaan ainakin tuolla maalien edustolla ollaan tänään vähän parempia, mitä oltiin tuossa edellisissä peleissä. Et siellä oltiin molemmissa peleissä vähän hopeaa, mitä oli kaulassa molemmissa päissä. Et nyt pitää siihen saada ainakin terävyyttä ja semmoisiin pieniin voittaviin asioihin tuossa pelissä täytyy saada terävyyttä. Niin, eli se maalinedus pelaaminen on ollut iso asia tässä, mitä on teemotettu tälle päivälle? No joo, kyllä on sitä teemotettu aiemminkin monta kertaa ja nyt se on taas tietysti tässä isossa tapetilla, että rakenteellisesti ja isossa kuvassa ihan hyvin pelattiin noi pelit, mutta ne pienet voittavat asiat, huolellisuus viivojen päällä ja sitten maalien edustat ja kamppailuvoitot, niin varmasti sieltä niin kun täytyy pystyä saamaan lihan peliin. Tässä annetaan tietysti kaikki kunnia kaikille vastustajille tässä liigassa, mutta mikä siinä on, että aika järjestää, niin Tappara on ollut niitä, sanotaanko jos sarjataulukkoon katsotaan, niin vähän heikompia vastustajia vastaan, niin niiden kanssa on ollut vaikeaa. Toisaalta Kärkeä vastaan on pelattu hyvin. Jaa. Ehkä voi tietysti olla sellaisissa peleissä, mitä me on hallittu. Jos ollaan hävitty sellaisia pelejä, mitä ollaan paljon vaikka hallittu, niin ehkä sitten siinä on hieman saattanut tulla sellaista epäuskoa ja malttamattomuutta, jos ei onnistu tekemään maalia alkuun ja vastustajan maalivahti esimerkiksi on pelannut hyvin, niin sitten ehkä hieman sellainen jonkunlainen epäusko ja malttamattomuus sitten hiipii puseroon ja sitten se tasapaino siinä pelissä kärsii ja sitten vastustaja saattaa saada jotain ylivoimahyökkäyksiä ja vähän liian niin kuin avoimia paikkoja, mistä he pystyvät sitten menemään johtoon ja sitten se taas tavallaan ruokkii sitä asetelmaa siinä kentällä, että täytyy vaan säilyttää niissä hetkissähän täytyy vaan säilyttää se maltti, jaksaa jauhaa sitä omaa peliä, uskoa siihen, että se palkinto tulee. Viime viikon lauantai-Jukurit-pelihän oli hyvä esimerkki taas siitä, että me jaksettiin tehdä. Ei se kato siihen sarjataulukkoon, se saattaa joskus olla sarja kärkeä vastaan ihan samanlainen peli tai toisinpäin, että ei sitä oikein sillä tavalla voi niin kuin mun mielestä mitata, mutta se maltti jaksaa jauhaa omaa peliä, mitä ikinä vaan siellä kentällä tapahtuukaan, sietää ne huonot asiat siellä kentällä ja pystyy taas jauhamaan sitä omaa peliä. Eli tulos tulee sieltä kyllä aina, kun ollaan kyllä kärsivällisiä. Tuossa kun otit maalivahdit puheeksi, niin sinä toimit tietysti Tapparan maalivahtivalmentajana. Maalivahtitilanne meillä on aika vahva. Kari Piiroista on vähän odotettu, että olisi nähty ehkä enemmänkin kaukalossa. Miten perustelet näitä maalivahtivalintoja? Krisu on tietysti pelannut hyvin tässä. No, Krisu kantaa nyt isoa vastuuta tällä hetkellä ja häntä on haluttu nyt myös sitten määrätyllä tavalla tähän vaiheeseen testata, kun pelataan paljon ja näin edespäin, että saa isoa kuormaa ja nähdään, miten hän kantaa sitä. Ja Kari, niin kuin sanoit, että Kari varmasti ansaitsisi enemmän pelejä, mitä tällä hetkellä nyt on tullut, mutta me tiedetään se, mitä häneltä sieltä tulee ja toivottavasti jatkossa pystytään sieltä myös kaivamaan niitä pelejä myös hänelle sitten. Niin, minkälainen suunnitelma maalivahtien osalta on? Tiedetään, että myös Domi on tuossa kuitenkin jossain vaiheessa ilmeisesti palaamassa ruotuun, niin minkälaisia askelmerkkejä on maalailtu tuleville viikoille? No katsotaan, miten tämä tästä nyt ensi viikolla vähän päivä kerrallaan mennään tietysti Domin palaamisen suhteen tuossa karanteenissa vielä ja silleen, että missä vaiheessa sitten pääsee mukaan, niin sitä ei ihan varmaan vielä tiedetä ja nyt mennään tämä viikko tästä
tämän päivän osalta loppuun ja sitten aletaan suunnittelemaan tuossa pelin jälkeen ensi viikkoa, että miten sitä rakennetaan ja koitetaan tehdä vähän pidemmällä aikajänteellä niitä suunnitelmia, mutta sen kertoo sitten ensi viikolla. Tässä joku kerta, kun vastaavassa lähetyksessä rupateltiin näistä maalivahtiasioista enempi, niin tänään vastassa Saipa ja Westerholm siellä maalissa. Minkä tyyppinen maalivahti ja miten hänet ohitetaan? Hän on kyllä todella lahjakas maalivahti. Vielä aika raakille kaikin puolin, mutta on sellainen niin kuin atleettinen ja erittäin hyvät semmoiset maalivahin vaistot. Lukee laukauksia hyvin, lukee peliä erittäin hyvin. Välillä ehkä vielä hieman ylipelaa sellaisella yliaktiivisella pelityylillä ja jalat välillä vähän levenee liikaa, mutta on kyllä äärimmäisen mun mielestä tosi lahjakas maalivahti, että hänellä on hyvä tulevaisuus eessä, mutta ehkä sellainen, että me saatais häntä niin kuin varmasti aika monelle muullekin maalivahti, että saatais häntä liikkeelle ja sitten pystyttäis olemaan irtokiekoilla mahdollisimman nopeasti ja sitten myös luomaan, vaikka ensimmäinen laukaus menisi kulmaan, niin pystyttäisiin sieltä sitten taas luomaan mahdollisimman nopeasti se seuraava tilanne, että ei annettaisi hänelle niinkään aikaa sitten päästä hyvin siihen kiekon linjalle pysähtyneeseen tilaan. Hän on iso maalivahti ja lukee niitä laukauksia hyvin, jos hän siihen pääsee, niin silloin hän on vahvoilla, että meidän täytyy pelata sitä vastaan. Näitä asioita muun muassa seurataan, kun peli alkaa hetken kuluttua. Aki Näykki, suuri kiitos haastattelusta. Kiitos. Näin, tässä vaiheessa alakerrasta. Tänne palataan sitten heti, kun ensimmäinen erä päättyy. Silloin hikihaastattelua luvassa joukkueen osalta, mutta nyt siirretään yläkertaan. Turri ja Juha jatkaa sieltä. Kiitokset Kimmolle alakertaa. Niin, Jukka Rautakorpi kävi siinä poikkeuksellinen kausi ja aika poliittisia vastauksia noin. Joo, Jukka voi vaikka politiikkaan lähteä saman tien kunnallisvaaliehdokkaaksi. Kyllä noilla vastauksilla läpi menee heittämällä. Mutta poikkeuskausi varmasti aika lailla erilainen toi siirtoraja kuin normaali kausi on ollut. On varmasti erilainen, että itselläkin on siitä jo lähipäivistä kokemusta, kun kyseltiin jo, että lähtisinkö pelailemaan vielä, mutta niin kuin ihan tosissaan tämä ei ollut edes vitsi, mutta kyllä kovaksi on mennyt, kun eläkkeeltä ruvetaan äijiä kyselemään, että vuoteen en ole venytellyt, niin kyllä mä ajattelin, että ei. Sä laitoit sen kuvan someen, missä oli varusteet päällä, niin se oli heti signaali, että jaha. Niin, siinä joku katsoi, että toi on vielä käynyt pari kertaa viikossa jäillä, niin että olisiko vielä, mutta se on ihan totta. Ei ole, nyt tällä hetkellä ei ole pelaajia oikein mistään liikkeelle, ja se tarkoittaa sitä, että joka paikassa kumminkin joku tarvisi jotain, niin nyt on pelaajien markkino, mutta ei taida olla niitä. Niin, tai pelaajia on paljon, mutta osa on jo varmasti laittanut hokkarit naulaan tämän kauden osalta ja keskittyy sitten jo seuraavaan kauteen. Niin, sekin voi olla, että ja sitten en tiedä kumminkin, että mikä on rahatilanne. Ei varmaan ole varaa niin kuin ostella pelaajia, ei kauheasti ole pelimerkkiä laittaa niihin, että ei kukaan varmaan näistäkään ilmaiseksi tule pelaa. Ei varmasti näin. Tänään ottelun isäntänä on Saari Oinen ja voitaisiin tässä vaiheessa käydä nopealla mainoskatkolla. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Näin, onko sulle italialainen keittiö kuinka tuttu? No onhan se on. Mä sielläkin käynyt ja olen käynyt hakemassa Roomassa parasta pasta carbonaraa, mutta pakko sanoa, että Suomessa on paremmat. Niin, italialainen keittiö myöskin Suomessa sekin toimii. Sitten ruvetaan siirtää katseita tämän illan kamppailun Tappara-Saipa-otteluun ja aloitetaan se sarjataulukon kautta. Eli näistä asetelmista lähdetään tähän otteluun. Ja näin. Tappara kuudentena 38 ottelua ja 66 pistettä ja Saipa sit siellä 12, 41 ottelua ja 44 pistettä. Joo, Tappara on siellä missä pitääkin olla. Tietenkin voisi olla vähän ylempänäkin, mutta kun miettii missä me oltiin tuossa reilu kuukausi sitten, niin hyvin ollaan noustu. Saipalla on iso työ tuolta kairata itsensä tuonne sääliplayereihin, että voittoja pitää hakea. Se, että ne on pelannut ihan ok, niin se ei niille riitä.
Niin Villen kanssa viime ottelusta puhuttiin, että kyllähän Tappara on matkalla sarja kakkoseksi ja nyt se on edelleen täysin realistista, että nyt tuosta voi olla neljänneksi. Tässä on niin paljon kautta jäljellä ja nyt kun ollaan nähty kuinka oikeasti leveä materiaali meillä on, niin en näe mitenkään mahdottomana, että sinne hinataan itse. Tänään varmasti kapteeni tulee takaisin kokoonpanoon ja nähdään parasta Tapparaa tänään jälleen kerran. Joo, ja siinä on se, että yksittäinen pelaaja kumminkin, puhutaan Peltolan Jukasta, niin sata varmasti ne, se tuo lisää tuonne kentälle ja pukuhuoneeseen ja ihan koko joukkueeseen. Sitten jatketaan tutkiskelua ottelun osalta. Otetaan 5 viimeistä ottelua molemmilta joukkueilta. Siinähän on Tapparan osalta tullut nyt vähän sitä punaista palloa sinne, mutta kyllä sieltä onneksi vihreätäkin löytyy. Ja tosiaan voitto maalikilpailun jälkeen Jypille. Tappio tuli. Saipa taas. 4 ottelua on tullut käkättimeen heillä. Varmasti heilläkin on kasvojen pesun paikka tänä. Kyllä ne varmasti tulee hakee voittoa täältä. Helppoa se ei niille tuoleen, koska ne on eilen pelannut kumminkin kotona ja tänään varmasti matkustanut tänne. Kyllä mä näen, että Tappara ennakkosuosikkina tähän lähtee. Ja vaikka nyt 2 peliä on hävitty, mutta ollaan kumminkin oltu pelissä mukana. Ja ehkä jos nyt on valmentajien uskominen ja näihin haastatteluihin, niin siihen on terotettu sitä maalintekoa ja maalille menemistä ja niiden tilanteiden voittamista, niin toivottavasti nähdään tänään Tappalalta maaliin. Mutta se on erinomainen juttu, että vaikka hallitset peliä, jos on ihan terävimmillään maalipaikoissa, niin sitten voi tulla tukkaankin. Sehän kertoo tästä liigasta nimenomaan, että jokainen peli on tosi, tosi tasainen ja niin kuin aina puhutaan maalin peleistä, niin niitähän nämä on. Niitähän nämä on ja olen aikaisemmin sanonut aina, että siitä on pirun iso matka siitä maalin tappiosta siihen maalin voittoon, että se on ihan turha puhua semmoisia, että me hävittiin monta peliä maalilla. Totta kai, joukkueet voittaa monta peliä maalilla, ja se tarkoittaa sitä, että sä oot voittava joukkue. Niin, sä oot aika paljon korkeammalla, kun sä käännät ne voitoksi, kun se, että sä häviät maalilla. Niin, no käännät. Niistä 75% voitoksi, niin on aika paljon korkeammalla. Sitten kun katsotaan joukkueiden parhaita pistemiehiä, siellä on myöskin Saipan leirissä meille erittäin tuttu kaveri, eli Tomas Czaporski on heidän kultakypärä, ja meillähän se on Pappa Kuusela. Czaporskilla 11 maalia ja 19 syöttöä ja Krissellä taas sitten toi syöttöjen määrä on aika huikea. On se ja Czaporski, niin se on aika ylivoimaisesti tuolla kumminkin pistekärjessä tuo Saipassa. Meillä on kumminkin aika monta jätkää, jolla on reilusti pisteitä, että Czaporskilla aika iso rooli Saipan joukkueesta. Kuusella nyt kaikki tietää, se nakuttelee joka peliin muutaman paikan äijille ja äijät vaan rupeaa latoon maaleja, niin niiden maalisarakkeet näyttää vähän erilaista kuin mitä nyt. Niin eiköhän Krissa tänäänkin pistellä taas ole, kun viime peli meni ohi, niin eiköhän tänään jatketa siitä, mistä on aikaisemminkin jäänyt. Joo, kyllä mä veikkaan, että Krissa vielä hilaa itsensä sinne ihan top 3 ihan lähiaikoina. Mutta Tomas Czaporski erittäin tärkeä palanen Saipalle ja on kantanut isoa vastuuta ja onnistunutkin siinä. On, ja mikä hieno huomata, hänen plus-minus-saldona on kumminkin varmaan joukkueensa paras. Ei kumminkaan ole ikinä ajateltu, että se olisi kauhean puolustava pelaaja, mutta Ville on saanut sen hoitaa sitä nimenomaan sitä joukkueen peliä. Ja mitä mä eilen katselin niiden peliä, niin puolustavat kurinalaisesti. Sen takia niillä on aika vähämaallisia pelejä ollut. Eivät ole kauheasti tehnyt maaleja, mutta ei ole päästänytkään. Maalivahti on pelannut hyvin ja joukkue on puolustanut hyvin. Että toivottavasti tänään pystytään rikkoon niiden puolustuslinja. Ja varmasti siellä joukkueessa myöskin arvokohdilla, että sitten kun on paikka puolustaa, niin sitten ollaan tiiviitä ja sitten isketään vastaan, kun paikka tulee. No sehän on ainoa tuommoisen niin kuin Saipan porukalta. Onhan siellä nimekkäitä, on Czaporski ja Koskiranta, mutta ei siellä kauhean monta muuta nimekästä kaveria ole. Että... Eli nimenomaan näiden kärkinimien täytyy se vastuu kantaa sitten, kun se ratkaisupaikka tulee. Ja olla esimerkkinä siihen ja saada se muu porukka mukaan ja totta kai tehdä niitä, mitä valmentaja haluaa, niitä asioita. Sitten joukkueiden kokoonpanoihin mennään seuraavaksi. Tapparallahan yksi muutos on tähän otteluun tullut, kun kapteeni Peltola palaa kokoonpanoon. Peltola, Virta, Kuusela. Siinä on kapteenista lyöty ykkösketju. No, Peltola ottaa oman paikkansa siihen ykkösketjuun ja varmasti niin kuin tuo jotain siihen heti, että odotetaan tulosta. Tanus Rauhala, Bertrantti, nyt Kallella on ollut paljon paikkoja ja nyt hän pääsee Tanuksen kanssa pelaamaan, niin nyt vaan lapaa jäähän ja nimelet. Nyt vaan lapaa jäähän ja jättää sen pyörimisen vähän vähemmälle ja hakee ne paikat sinne
mihin se syöttö saattaisi tullakin. Että toivotaan, että Tanus jatkaa huikeita otteita ja tekee jätkistä parempia. Mutta nelosketju, Henriksson, Moilanen, Puhakka edelleen jatkaa samassa formussa, eli luotto on kova Jupen osalta heille. No ne on pelannut hyvin ja ne ei ole kyykännyt tässä, että totta kai näitä nuorilta jätkiltä ei ole odotettukaan niin hirveitä, mutta nythän ne odotukset rupeaa nousemaan. Nyt rupeaa nousemaan kumminkin peli peliltä heiltäkin, että ei voikaan kyykätä. Mutta he on kuitenkin pystynyt luomaan maalipaikkoja joka pelissä, että se on tosi positiivista. Että niin kuin joskus aikaisemminkin tässä puhuttiin, että vanha klise, että niin kauan kun pääsee paikoille, niin ei ole mitään hätää. Joo, ja Henriksson ihan teki viime pelissä sen ensimmäisen maalin, ja kyllähän ne tuo kilpailua tähän joukkueeseen. Ei se niin helppoa noita pudottaa jätkiä enää tuosta kokoonpanosta. Ja hienon maalin tekikin riman alle sinne. Hienon maalin, että sai hienon syöt. Saipan kokoonpano tarkasteluun seuraavaksi, eli Zaborski, Saari, Loimaranta on ykkösketju, ja siinä se varmaan Zaborski ykkösketjun laidassa, niin isolla vastuulla tänäänkin. Isolla vastuulla, että sillä on kuitenkin peliaika keskellä yli 20, että se on hyökkäjällä aika kova. Ja Tapparasta tuttuja hahmoja myöskin Elmeri Kaksonen ja Jarno Koskiranta keskikaistalla. Kyllä, että Kaksonen siellä painaa ja Koskiranta, että tuttuja miehiä. Ja se on aina mukava seurata näitä joukkueita, missä on vanhoja pelikavereita. Näin se on. Sitten otetaan vielä kolme nostoa, mitä tämän illan ottelussa kannattaa seurata ennen kuin Seemoren pariin tai Telia TV:lle siirrytään. Eli näin, Peltola palaa kokoonpanoon. Se on iso juttu tietysti koko joukkueelle. Se on iso juttu ja Jukkakin sen mainitti kyllä tuossa, että Jukka palaa joukkueeseen, niin tulee varmasti olemaan iso tekijä. Sitten tehokkuus maalipaikoissa, siitä puhuttiin äsken, se pitää nyt olla. Sitä täytyy parantaa ja sitä on ainakin toitotettu tuolla kopissa, että varmasti kiinnitetään siihen huomioon. Sitten Tappara huilas eilen, Saipa pelasi eilen ja tänään Tampereella, niin etuhan pitäisi olla meillä, jos semmoista etua on. Etu pitäisi olla meillä ihan selkeästi, että ei meilläkään kovin pitkä aikaa siitä, kun on viimeksi pelattu, että kyllä meilläkin pelituntuma on, mutta se, että me Saipa on kumminkin joutunut tänään matkustamaan, niin kyllä mä näen, että se on meidän etu ainakin pitkässä juoksussa. Mitä pitemmälle peli menee, niin pitäisi meille kääntyä. Näin se on. Me siirrytään tästä Seemoren pariin ja erätauolla jatketaan jälleen Kirvesliven parissa.
Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö.
Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tosi tiivis ja niin kuin hyvin tiedettiin kyllä, että he on hyökkäysvoimainen joukkue ja tavallaan aika raikkaalla jalalla tulivat ja haastavat. No meidän täytyy kyllä pikkusen puolustaa paremmin. Nyt oli vähän semmoista niin kuin lapsusta, että annettiin turhaa paikkoja. Että hommia vähän enemmän kiinni, niin kyllä me sitten ne paikat saadaan. Niin, eli niitä maalejakin sieltä tietysti täytyy tehdä, mutta ne paikat tulee, kun puolustetaan hyvin. Joo, ihan selvä. Ja kyllähän erikoistilanteet sitten teräväksi tuossa. On ihan hyvä aihe oli tuohon erän loppuun, mutta ei saatu sisään. Otetaan tähän loppuun vielä. Sä olit pari viikkoa tosiaan sivussa, niin oliko kyse viiksien kasvattelusta? Joo, just. Ei mistään muusta kuin viiksien kasvattelusta. Niin hyvä, niin tsemppiä jatkoa. Kiitos. Näin, avauserä takana, joten siirretään lähetysstudioon. Turri ja Juha perkaa sieltä sitten omalta osaltaan, että mitä äsken erässä nähtiin. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Näin on ensimmäinen erä Hakametsässä saatu pelattua, tilanne edelleen 0-0. Tuukka, ei ollut ehkä ihan semmoinen lähtö Tapparalta, niin kuin olisi toivottu.
No, Saipa lähti hyvin peliin ja ne sai painetta meille. Ja... Mutta kyllähän se kääntyi vähän loppua kohden, että viimeinen kymppien oli ihan täysin meidän hallintaan. Ja niin kuin Juki tuossa sanoi, niin oli hyvä aihe tuossa ylivoimassa. Joo, ja Juki myös mainitsi, että puolustuspäätä pitää saada petrattua paremmaksi. Ja ne tuli vähän semmoisia pieniä kiekon menetyksiä. Ja... Tiedä sitten, mistä se johtuu, mutta Saipa karvas hyvin ja oli aktiivinen. Saipa karvas hyvin, niin siis Saipa on eilen pelannut ja ne lähti hyvin peliin. Ja niin kuin tuossa vähän ajateltiin, että mitä pitemmälle tämä peli menee, niin sitä enemmän se kääntyy. Ja kyllähän tuossa nämä erien aluthan on Saipan näitä etsikkoaikoja, milloin ne on tuoreena. Ja varmaan toisen erän alkuun tulee kans kovaa. Ja mutta mä luulen, että varmaan ensi edessä ollaan vielä enemmän niskan päällä. Niin kuin sanoit, niin siinä ylivoimalla ihan hyvä aihio haettiin siitä Jukia sieltä pointilta Krissen avustuksella, niin näyttäisi, että se ylivoima alkaisi toimimaan. No näyttäisi, että alkaa toimia ja ihmettelin vaan tätä Saipan neliöä, että miten voi neljä syöttöä mennä poikittain sitä läpi, että se ei kauhean pitkälle kanna, että noista vaan pitää naulata maali. Niin, eikö se ole niin, että mailla pitäisi olla vähän sinne niin kuin no, ainakin, ulospäin? Ainakin äijien pitäisi olla oikeassa kohtaa, että tuollaista se ei saa olla. Mutta hei, niin kuin sanottua, niin Tapparan alakerran haastatteluista vastaava Kimmo Hoivassilta on myöskin ehdolla radiokaalassa vuoden radiojuontajaksi, joten käykääpä äänestään Kimmoa. Sunnuntaina päättyy äänestys, joten nyt anna äänesi Kimmolle. On ammattimies, jos lainattaisi tässä Alkio Jantta. Ammattimies ja pitää erittäin pitkiä haastatteluja. Kyllä. Ja hyviä sellaisia. No kyllä. Silloin kun ne on sisältöä, niin niitä voi tehdä vähän pidempiä. Joo, se vie meiltä aikaa. Ja perheen pienimmille tarjollaan seuraavaksi, millaisella tavalla Tapsu valmistautui tämän illan otteluun. Käydäänpä katsomassa, mitä Tapsun... Tapsu, hei. Tuo pelipäivä. Harmittaako, kun ei yleisöä päässyt paikalle? Mutta hei, pääset Kirvesliveen. Tänään. Näin, siinä nähtiin Tapsun toimi. Onnistuuko sulta tuommoinen kärrynpyörä? No ei varmasti onnistu, mutta penkissä nostan 130. Mutta se riittää. Siihen ei vaan tätä Tapsu pysty. Mutta seuraavaksi oli puhetta, että Kristian Tanuksen otteita ihailtiin viime pelissä ja poimittiin muutama klippi, mitä Tanus viime pelissä esitti, joten katsotaan niitä seuraavaksi. Eli tässä on syöttö Jere Henrikssonin liigauran ensimmäiseen maaliin. Joo, oli aika huikea suoritus taas Tanukselta, että pitää ja kääntää tohon noin. Että, ja kaikki tietää, että Tanuksella on ihan kohtuu hyvä laukauskin. Se on tuosta muutaman pöntön laittanut, niin se on myös itse uhka. Hieno syöttö. Ja imee noi puolustavat pelaajat itteensä ja pystyy vielä siitä kääntämään tuonne neljön keskelle. Niin. No se oli just semmoinen kääntö, että ei kukaan enää odottanut, että se pystyy tuonne laittamaan. Tässä on sitten sitä kiekossa pysymistä. Pieni kaveri, mutta erittäin hyvin pysyy kiekossa ja löytää ne vapaat äijät sieltä. On ja tänä vuonna nimenomaan siis tämä Tanuksen kiekon suojaus, vaikka se on pieni jätkä, niin siinä on yllättävän paljon aikaa tuo. Kun se kääntyy, niin nämä jätkät jää heti metrin kaksi. Kyllä me siis itsekin reeneissä sitä vastaan pelanneilla, niin kyllä se on aika mahdoton oli tuossa itsellekin niin kuin puhtain opein ottaa kiinni.
Ja tässäkin se pystyy suojaamaan, vaikka jos on iso jätkä ja se painaa sitä, niin ei ne saa pysty liimaan sitä, että niin kuin sanoin aikaisemmin, että vähän jopa itseä hävettää, että fanitan niin paljon. Niin ei sun tarvi hävetä, kyllähän me kaikki tykätään seurata hienoja pelaajia. Tässä sitten toinen esimerkki samasta erästä, mutta toinen vaihto. No tää oli nyt jo meni semmoiseksi pihapeli pelaamiseksi, että kävin sen kanssa tuossa syksyllä kanssa ulkojäillä ja kyllä se mua vei kanssa tuota mailla välistä ja joka paikasta. Ja sitten vielä mikä on kaikista hauskinta, niin naureskelee vähän päälle, että haha. Niin, mutta että se on tyylikäs äijä ja se on, voiko nyt sanoa, mutta ehkä vähän keskimääräistä fiksumpikin kiekkoilija. Ja tässä nähtiin tämä, niin kuin Ville totesi, että tämä on kiekkoklinikka, niin tuossa nähtiin yksi aika hieno suoritus tuosta mailan alta, kun tuli vähän ahdas paikka. Niin... Joo, siis ei tuommoisen kovin monia. Mietin, millä itseluottamuksella kaveri painaa tuolla kentällä tällä hetkellä. Kumminkin koko tämä kausi, jos ajattelee, mistä se on lähtenyt. Ensimmäiset 8 peliä, niin peliaika keskiarvo oli 12 minuuttia. Ja viimeiset 8 tai 12 peliä, niin se on lähemmäksi 18 minuuttia. Niin on ottanut isoja steppejä ja myös ottanut sen peliajan itselle ja tehnyt tulostakin. Helmikuun kumminkin 10 pistettä. Niin ja se peliaika kun ei tule ilmaiseksi, eli hän on niin kuin omalla pelaamisellaan ansainnut lisää peliaikaa ja sitten kun itseluottamus kohoaa, niin sitten se näyttää tuolta. Nimenomaan siis se on itse ottanut sen peliä ja sitä ei ole tarjottimilla hänelle annettu. Ei ollut valmentajien kirjoissa, että hän on meidän ylivoiman pyörittäjä, hän aloitti alivoimaa pelailee, mihinkä hän myös otti omalla tekemisellään, sai palivomaa aikaa. Nyt se on ylivoimassa pyörittäjänä ja tekee myös tulosta. Niin ja kun se ei ole pelkästään toi kiekossa pysyminen ja kikkailu, vaan siellä on blokkauksia ja paljon kiekottomanakin oikeita ratkaisuja tekee. Niin ja sitten miten se pysyy, niin kuin Ville Viitta vastaa tuossa kiekossa, niin ei tuo, se jotenkin tuntuu, että se kiekko on jopa liimattu ja ei noin jätkät saa sitä, niin kuin, ei ainakaan puhtain keinoin, niin kiinni. Villehän sanoi, että hän ei, jos hän olisi noin taitava, niin hän ei yrittäisi tehdä maalia, vaan hän vaan pitäisi sitä kiekkoa ja nauttisi ajasta. Villehän välillä itsekin luuli, että se on niin taitava, niin sen takia se ei tehnytkään. En tiedä siitä. Mutta tällä kertaa pelaajan ostossa on Tapparan kapteeni Jukka Peltola, joka tänään palasi kokoonpanoon. On aika iso liideri, sä oot myöskin Jukin kanssa pelannut. On ja Juki on kanssa näitä unelmavävy sulhasen ehdokkaita. Okei, Juki on naimisissa kaikille vaan tiedoksi, mutta on erittäin fiksu käytöksinen joka paikassa ja hoitaa kaikki asiat viimeisen päälle, huoltotoimenpiteet. Iso esimerkki kaikille jätkille, jopa itselleni, kun katsoo hänen toimintaa, niin voi ottaa esimerkkiä siitä. Ja siinä, jos haluaa oppia, miten laukaus blokataan, niin seuraat Jukka Peltolaa, niin se näyttää, miten se lämäri blokataan oikein oppisesti. Ja monesti tämmöinen Peltola, mikä ei välttämättä siellä ihan top 10 on pistepörssissä, niin näiden arvo niin kuin nousee aina siinä vaiheessa, kun huomataan, kun se joukkue menestyy ja minkälaisen menestyksen hän on tuonut myös Tapparaan, niin silloin yleensä vasta huomataan, että kuinka hieno pelaaja ja kuinka arvokasta työtä hän tekee joukkueelle. Ja palkintona on siitä myös yhdet olympialaiset tuossa noin ja KHL:ssä oli myös kapteenina, mikä ei kovin moni ulkomaalaispelaaja venäläisessä joukkueessa ole ollut. Joo, ja muistan yhden ottelun, olisiko ollut IFK:ta vastaan. Silloin kun tarvi jonkun nousta esiin, niin Juki teki 2 maalia siihen otteluun ja otti joukkueen reppuselkää ja loppu on historia. Loppu on historiaa ja pystyy myös tekemään pisteitä ja tekemään maaleja ja pelaa myös tänään ylivoimaa. Meillä on myös muutama highlight-klippi tämän kauden otteista ja sieltä löytyy nimenomaan sitä taitoa. Rystylä ylös hän on aika hyvä noissa rankkareissa myös käyttää sitä. Joo, se on. Luulin sitä maalivahdit tietää, mutta aika monesti niin se vaan pistää tuosta rystyltä suorasta luistelusta ylös. Että ehkä vähän jopa aliarvistettu siinä mielessä, kuinka taitava ja hyvä pelaaja se on, koska ei aina näy siellä. Se on niin, pelaa kumminkin niin paljon sitä alivoimaa, koska se on sen spesiaali homma, niin joskus se ottaa vähän sitä pois siitä ylivoima-ajasta. Niin ja se on hieno nähdä, että kun hänet laittaa rankkari ampuun, niin se on aika useasti se kiekko on verkossa. Niin aina on menossa ampuun. Nimenomaan. Että ja
kun ajatellaan jotain pelkkiä rankkareitakin, paljonko niillä ratkotaan pelejä, paljonko pistettä on jaossa kaudessa, niin aika moni peli menee rankkareille. Niin ja moni haluaa sen lisäpisteen nimenomaan ottaa kyytiin. Se on ihan eri asia ottaa 2 pistettä kuin 1 piste. Joo, ja siis voitto on aina voitto, mutta kun mietitään taas sitä sarjataulukkoa siinä sen 60 pelin jälkeen, niin yleensä ne on sen pisteen 2 sisässä ne muutamat porukat, niin aika monta pistettä pystyt tuollaisellakin kaverilla saamaan. Nimenomaan, ja sitten on turha jäädä jossitteleen sit sitä yhtä pistettä, jos se on jätetty ottamatta. Joo, ei nykypäivänä niin sinne kauheasti esimerkiksi meikäläistäkään laitettu ampua. Mutta ensimmäisessä erässä mennään takaisin tähän otteluun, nähtiin myöskin tunnetta heti alkuerässä oli Moilasella ja Simo-Pekka Riikolalla pieni pystypaini siinä, mutta sehän kertoo nimenomaan sitä, että tunnetta on heti alusta asti mukana. Se kertoo vain ainoastaan siitä, että siellä on tosissaan ja se on hienoa, että vaikka täällä ei ole yleisöä, ei ole yleisön painetta ja apuja ei tule sieltä, niin jätkä pystyy lataamaan näihin peleihin 100, niin se on hieno nähdä. Mutta kyllä tässä kun nyt näitä pelejä seuraa, niin kyllä yleisöä ikävä on. No totta kai sitä on ikävää ja varmasti pelaajilla on vielä enemmän ikävää, että kyllähän jääkiekkoon kuuluu, koska itsekin kun olen nyt katsonut näitä pelejä, niin kyllä sitä vaan fiilistä saa ihan tuo katsomossakin. Ei se ihan pelkät riitä, että siellä vähän teknopauhaa taustalla. Ei riitä, ei. Ja nythän sen kuulee toivottavasti myöskin TV-katsomien TV-välityksellä sen, että mitenkä penkit syttyy noihin blokkauksiin ja tämmöisiin, mistä ollaan aikaisemminkin täällä puhuttu. Niin. Joo, se on hieno nähdä, että noi kaverit ja joukkue, niin ne pääsee ytimeen. Että totta kai siinä on iso osa sitä, että valmentaja pystyy pumppaamaan sen porukan ja pelaaja pystyy pumppaamaan, niin se on hieno nähdä, että nimenomaan noin näyttää sen, että siellä on tosissaan, kun se penkki elää ja siellä vähän nuhjataan tuo kentällä, niin ei tämä ole ihan sunnuntailätkä. Mitä luulet, kuinka paljon ekstra pumppausta tehdään nyt, kun yleisö ei ole? No varmasti tehdään, että se on ihan selvää, että sitä tarvii, että kun et sä saa sitä, sä et saa yleisöstä apua ja sitten ei tule sieltä yleisöstä painetta, niin kyllä sitä joutuu tekemään, että muutenhan tämä menee ihan virkamieskiekoksi. Tässä nähdään juuri live-kuvaa Tapparan pukukopista siinä Kuusela ja Peltola vierekkäin. Minkälainen henkilö toi Peltola on tuo kopin puolella? Kyllä se aika paljon äänessä siellä on ja siis Peltolahan on nimenomaan, se auttaa joka jätkää ja jos joltain jotain murheita tai huolia, niin Jukka on semmoinen, jolta pystyy ainakin mennä kysyyn apua. Että. Ja sitten mikä Jukassa on, niin se on aika suoraselkäinen jätkä, että se voi mennä kyllä valmentajallekin sanoa, mitä on asiaa. Ja ei ainakaan ole semmoinen, joka ei uskalta sanoa valmentajallekin vastaan, mikä on hyvä asia. Yleensä valmentajat myös arvostaa sitä. Joo, ja tietysti se on, kun ihmiset on kyseessä, niin semmoinen rehellisyys ja avoimuus, niin sehän on nimenomaan avain semmoiseen hyvän joukkueen henkeen. Joo, hänen kanssaan on kyllä erittäin helppo toimia tuo kopissa ja pukuhuoneessa ja ihan kaukolan ulkopuolellakin. Että, ja kyllähän se on nähty, että aika moni vastustajakin häntä suuresti arvostaa. Niin arvostaa moni. Siitä on moni pelaaja ja valmentaja myöskin liigan osalta maininnut. Mutta nyt siirretään katsetta toiseen erään. Parempaa starttia odotetaan Tapparalta heti tuohon erän alkuun ja saadaan se 1-2 maalia taululle, niin ehkä se tästä alkaa auki. Siellä on hetki ylivoimaa vielä jäljellä ja jos ei se tuota tulosta, niin toivotaan, että saadaan siitä hyvä drive päälle ja jatketaan siitä ja saadaan se 1-2 maalia, niin se helpottaisi kummasti tätä iltapuhetta. Siitä lähdetään, että maaleja Tappara toisessa ääressä tekee. Nyt rakkaat katsojat, siirrytään C-Moren tai Telia TVn pariin seuraamaan toista erää ja jälleen erätauolla jatketaan täältä studion parissa.
Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerat. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö.
Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö.
Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Kaksi erää takana Tappara ja Saipan välillä. Tiukka tilanne, peli on 1-1. Patrik Virta, minkälaiset tuntemukset erästä? No vähän huolimattomuutta oli ainakin meidän kentällä. Se oli tosi hyviä kenttiä tänään meillä tuossa tokassa erässä. Itse pitää kyllä parantaa. Ehkä sellainen aika lailla edelleen kiistanalainen tilanne oli tietysti toi Saipan haastama meidän avausmaali. Sä olit siinä ikään kuin tilanteen keskipisteessä. Mitä tästä? No ei se ollut maali sitten, kun tuomarit näin päättää. Siihen voi enää oikein vaikuttaa. Mitään, että se on itse vaikea nähdä siihen taakse, että onko lähellä vai ei, että nyt kävi näin. Niin eli sulla oli joku perskarva siellä maalivahdin nenässä ja se riitti tällä kertaa? No näin taisi olla. No mutta lisää paikkoja tulee varmasti.
tuossa pikkusen haiskahti sille, että alkoiko Saipalla vähän ehkä painaa luistiin. Koetko itse, että Tappara sai pelistäkin paremmin? Joo, kyllä me ollaan parannettu tuosta eka alusta. Et tota, on ollut parempaa, että nyt vaan parannetaan vielä kolmanteen, että nousujohteinen peli, niin kyllä hoidetaan tämä. Mitä asioita nähdään parempana kolmannessa erässä? No kyllä hyökkäyspäässä pysytään kiekossa ja saadaan vaarallisia paikkoista kautta. Ja koitetaan saada kiekkoja syviin vaan sinisten päältä. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä päätöserään. Kiitos tästä. Näin, pelaajakäytävältä kahden erän jälkeen ja siirretään lähetystä takaisin sinne, tai nimenomaan sinne studion suuntaan. Herrat perkaa varmasti tuota hylättyäkin maalia siellä. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. 2 erää pelattu 1-1 lukemissa ja kyllähän siinä yksi maalikin nähtiin, mutta sitten se ensimmäinen hylättiin. Ensimmäinen hylättiin ja vähän kyseenalainen. Mulla ei ole pakko sanoa henkilökohtaisesti, mä en ihan ymmärrä näitä nykysääntöjä, että minkä takia tämä maali hylättiin. Varmaan sieltä jossain vaiheessa sanan taas lukee, että oli joku kontakti ja tällainen, mutta mun mielestä oli pirun hyvä maski Virralta ja hyvä laukaus oikea-aikainen Peltolalta. Ja itse olisin hyväksynyt, mutta ehkä katson liikaa näitä sinioranssien lasien läpi. Niin, ei siinä ainakaan tuosta, kun kuutiolta sitä yritettiin katsoa, niin ihan selkeätä kontaktia siitä ei ainakaan siitä välittynyt, mutta voi se olla, että jollain oli parempi kuvakulmasta siihen. Joo, ehkä ne näki sitten siellä jostain tilannehuoneesta, missä niillä on kaiken näköisiä kulmia ja miten ne pystyy katsoa, niin, mutta ei ainakaan luistimet ei näyttänyt olevan alueella. Ja jos siinä nyt jonkunnäköinen kontakti, niin ei se ainakaan ollut Virran semmoinen, että Virta olisi sinne kauheasti itseensä tunkenut, mutta se taitaa nykypäivänä olla toi, että pienikin kontakti siihen, niin maali hylätään. No, nyt me voitaisiin katsoa se hylätty maali ja se tilanne videolta, että mitä siinä oikein tapahtui. Eli tässä on nimenomaan Tapparan ylivoimaa ja siitä lähtee Peltolan laukaus. Erittäin hyvä laukaus muuten Jukilta. Erittäin hyvä laukaus ja nimenomaan oikea-aikainen ja oikea-aikainen toi maskin siirtyminen tuosta eteen. Eli maalivahti oli ihan myöhässä, mutta tosiaan jos ajattelee, että olihan toi nyt järkevä haasto valmentajalta. Tässä nähdään, siinä on ehkä enemmänkin toi... No pieni siihen tulee, pieni kontakti tulee päähän, että ehkä ne sitten katsoo, että se on niinku se, minkä takia hylätään tämä. Kyllä, joo, ja se näytti vähän siltä, että olisiko se Saipa veskari sen pää tullut jopa sen alueen ulkopuolelle, mutta nämä on vaikeita tilanteita. Ja... Nämä on vaikeita tilanteita, ja meillä kävi vähän onnettomuus, että siihen jäähyn loppuun sitten kaveri pääsi vielä karkaa läpiajoon ja teki maalin, että, mutta onneksi saatiin vielä tasoitus. Niin, se on aika klassinen tilanne, että jäähy päättyy, niin joku pääsee boksista suoraan läpiajoon. Joo, ja siis kyllähän... Hattua täytyy nostaa Saipan alivoimalle ja muutenkin joukkueelle, että ne on varmaan puolet laukausta blokannut tuossa noin, että kyllä ne floppaa laittaa likoon siellä ja tekee isoja asioita joukkueelle. Joo, ja erinomaisesti he laittaa tuon keskialueen tukkoon, että ensin on ylempää 1-2-2 ja sitten vetäydytään siihen aikalla 0-5 trappiin keskialueelle. Kyllä, että parhaat tilanteet hän tuli periaatteessa siitä, kun Saipa itse hyökkäsi ja menetti kiekot, että kyllä siis ne puolustaa kurinalaisesti ja yllättävän hyvin pysyy se viisikko niillä kasassa. Tappara oli näistä peliä, ei ne päässyt ihan älyttömästi, vaikka tuossa nyt päästiinkin paikoille jo, mutta Saipa kyllä hyvin pelaa, mutta ei ne kauheasti yritä hyökätä ja karvata sitä kiekkoa, että kyllä ne on tuommoisessa vähän poteroissa. Niin. Jaakko Lantto oli Saipan pelaaja, joka jäähoitoista läpi pääsi ja tässä vaiheessa voitaisiin katsoa maali. Eli sieltä tulee laidan kautta ja erittäin hieno maali. Erittäin hieno maali, että Jantta tuli tuoreilla jaloilla jäähypoksista ja kyllä hienot veivit laittoi, että ei kyllä Heliang on ihan kahvilla. Niin.
backhand, forehand, boom boom boom, sanoi Tamminen joskus aikoinaan, niin se oli vähän sen tyylinen ratkaisu. Oli, että oli kavilla käsiä. Kyllä, nimenomaan. Mutta Tappara tuli tasoihin sitten Charles Bertrandin maalilla ja siihen erittäin hienon esityön tekee jälleen kerran Christian Tanus. Kyllä, että toi vielä kerkee muuttua 3-3 hyökkäykseksi tämä suora hyökkäys, mutta kyllä oli uskomattoman hieno syöttö Tanukselta, että en tiedä millä pulun silmällä se tuolta pystyi näkemään sen, mutta hienosti laittoi rystylle ja kovin moni muu sitä olisi ehkä tuohon saanut. Ja totta kai Kallelta hieno viimeistely, todella hyvä, että siinä meni yksi kaveri maalille ja sai vähän trafiikkia sinne ja Kalle pääsi laittaa ja hyvä veto. Oli erittäin hyvä laukaus, niin kuin puhuttiin sun kanssa tuossa, kun erää katsottiin, että Kallella oli hyviä, tai yksi hyvä laukaus myöskin ensimmäisessä erässä, mistä olisi voinut maalin tehdä. Oi, ja muutenkin ollut pirteä tänään, että tekee paljon hommia joka pelissä ja palkintona nyt maalia, että kumminkin 10 maalia jo, että joo, suunta on oikein nimenomaan näin ja erittäin hieno syöttö. Sitten me Jukka Peltola pääsi ampumaan muun muassa rangaistuslaukausta tuossa toisessa erässä ja olisiko nyt käynyt niin, että Saipan kopissa on katsottu Kirvesliven pregame? No voi olla, että on katsottu, mutta ei se kovin kaukana ollut, että pienen osuman sai räpylällä tuohon noin, että kyllä hyvä yritys oli. Kyllä hyvä yritys oli, että eilen Saipan veskeri ei saanutkaan yhtään rankkaria Kärppiä vastaan, että, mutta... Mutta jälleen Juki yritti sitä patenttia sinne rystylle ylös. No sillä on pari muutakin patenttia, mutta kyllä toi hyvä yritys ja se ei pienestä se oli kiinni, että se otti pienen hipsun tuohon räpylään. Joo, tuohon reunaan, niin. Kyllä. Mutta tosiaan terveisiä sen Saipan pukukoppiin, seuraava menee, jos semmoinen mahdollisuus annetaan. Mutta kaiken puoli, hei, ei mikään ihan älytön tempo pelissä ollut, tietysti varmasti johtuu siitä, että Saipa aika passiivisesti pelaa. Saipa pelaa passiivisesti ja... En tiedä, tuntuuko siellä jaloissa, mutta eihän niiden kannatakaan kauheasti tuota hyökkäyspeliä harrastaa, koska parhaat paikat Tappara sai niistä, kun ne yritti hyökätä. Nimenomaan toi maali tuli siitä. Niin, ja siinä tuli rankkarikin saatiin siitä, kun ne menettivät kiekoin. Ja, että kyllä ne yrittää noihin vastahyökkäyksiin nytten satsata, ja se on niiden taktiikka. Ja nyt täytyy vaan olla kärsivällinen, voittaa saada... jäähyjä Saipalle ja koittaa saada pyörityksiä, että kyllä se jossain vaiheessa rupeaa väkisinkin toi joukkue tippuun kyydistä. Että. Ja nyt on se viimeinen erä lähdössä käyntiin ja Saipa nimenomaan pelasi eilen ja me huilattiin, nythän pitäisi olla sitten se etu tässä kolmannessa erässä. Nyt vaan kunnon karuseli tonne pyöriin tonne Saipan päähän ja pakkeja liikkeelle, kiekkoja sinne, niin mä oon ihan sata varmaa, että ne joutuu ottamaan 1-2 jäähyä tuohon noin ja me painetaan siitä maaliin. Näin toivotaan, että käy. Mutta kaikin puolin, siinä oli isoja blokkeja, muun muassa Moilaselta alivoimalla erän alkuun otti erittäin ison blokin siihen ja jälleen kerran penkki syttyi. Että kyllä toi työmoraali on kuitenkin, vaikka tulos on 1-1 ja vähän on ollut vaikeaa, niin toi työmoraali on joukkueessa erittäin iso. On se ja siis nimenomaan noin muista parhaita asioita, että se niihin reagoidaan. Se antaa kumminkin joka jätkälle siellä penkillä, niin pitää porukka hereillä ja se on, auttaa kumminkin tätä jätkiä, jotka siellä kentällä. Ja silloin kun sä saat krediittiä tuommoista, sä menet sen kiekon eteen, niin sä menet toistekin. Jos ei sitä kukaan mitään sano ikinä, niin kyllä sit sä voit saatat seuraavan kerran väistää, että et sä menekään siihen. Ja kyllä mä muistan semmoisiakin asioita, kun Jukka on joskus videolta näyttänyt, kun jätkät ei mene siihen, niin ne on isoja arvoja kumminkin noissa joukkueissa. Isoja arvoja on nimenomaan. Maxim Matuškinille 2+10 minuuttia päähän kohdistunut taklaus tuohon erän loppupuoliskolle. Oli ikävän näköinen tilanne siinä, vastustaja oli vähän huonossa asennossa ja harmittava törmäys tuli siihen. Onneksi ei käynyt mitään ja 2+10 ehkä ihan oikeutettu, mutta onneksi ei sattunut mitään Saipan pelaajalle. Joo, tuossa eka katsottiin, että olipas hepponen jäähy, mutta Matuškin tuli vähän toisena pelaajana siihen ja kaverilla vähän pääsi tasapaino siitä olemaan huono, niin kyllä se siinä niin kuin ehkä oli jäähyn arvoinen, että toi on yksi asia, minkä takia mä en enää pelaakaan, että mä olisin ehkä mennyt vielä vähän kovempaa ja saanut sitten taas sen 5 peliä. Että, mutta, niin, ja 130 kiloa penkistä, niin saisit tullut lujaa siihen. Niin, ja se on tullut vielä alaspäin. Kyllä, nimenomaan. Mitä se muuten oli parhaimmillaan? 140.
No on se 10 kiloa tuloa. Se on hyvä tulos. Se on hyvä tulos, että joskus ei mahtunut paidan päälle, mutta nyt taas puukin mahtuu. Ja kravattikin vielä. Joo, kravattikin. Vaikka ei niissä olekaan. Nimenomaan näin. Nyt lähdetään siirtyy sitten kohti kolmatta erää ja sitten kun peli päättyy, niin palataan jälleen Kirvesliven studioon ja sitten lyödään peliä nippuun Tuukan kanssa ja toivotaan, että Junnu Vainion tahtiin. Aloitetaan tämä lähetys jälleen kerran. Joo, toivotaan ja kyllä viimeksi kun peli voitettiin, niin aika hyvä fiilis oli. Muistaakseni kyllä. Koitetaan hakea sama fiilis tuohon pelin jälkeen ja tiedetään, millä se tulee voittopelillä. Nimenomaan näin. Nyt lähdetään seuraamaan kolmatta erää C-More tai Telia TV:n pari ja ottelun jälkeen palataan jälleen Kirvesliven pari. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö.
Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi.
Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin.
Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia. Mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja. Mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara.
Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita,
onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Tappara on mulle paljon enemmän kuin vaan työpaikka. Se on haasteita, onnistumisia, epäonnistumisia, ylpeyttä ja unelmia, mutta ennen kaikkea se on yhteisö. Kuten kaikki, myös meidän seura elää nyt haastavia aikoja, mutta haasteet on tehty voitettaviksi. Kannattajien tuki merkitsee nyt enemmän kuin koskaan aiemmin. Tuetaan toisiamme niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin, sillä me olemme Tappara. Paljon maalipaikkoja, että tiivis. Varmaan ihan ansaitusti sitten voitettiin, että vähän oltiin painostavampi, mutta en mä tiedä, en mä osaa sanoa. Voittoon pitää olla aina tyytyväinen tietenkin. No se on totta, voitto varmasti maistuu. Tää on ollut vähän nihkeä viikko tuloksellisesti, vai miten summaisit viime aikojen otteita? No tuloksellisesti joo. Pelattu hyvin, ei ole saatu maaleja. Tänäänkin oli vähän tiukkaa saada maaleja, mutta 2 pistettä se nyt kelpaa. Pitää vaan pystyä parantamaan, saada sitä niin kuin pidettyä kiinni ja vähän tehokkuutta paremmaksi. Tanuksen hyvät haastot toi ylivoiman tohon ja sitten lopulta ylivoima toi voiton siinä. Itse masteroit tuota ylivoimaa, kerro vähän tuosta maalista. Joo, siinä oli muutama kuvio, eka Jukille ja sitten yläkautta ja tuli sitä veskarin maskista suoraan mulle ja mä jatkoin siinä, että ihan hyviä saadin vetoja ja muutenkin YV oli nyt ihan hyvä, että koitetaan tehokkaana pitää sitäkin. No tehoja tarvitaan tietysti jatkossakin. Ensi viikolla sitten jatketaan. KK saapuu tänne keskiviikkona. Minkälaista Tapparaa tässä
lähiaikoina odotetaan? No kyllä me yritetään pitää kiinni. Kyllä tässä on ollut ihan hyvä pätkä nyt, että yritetään pitää siitä kiinni ja vähän niin kuin terävöittää maalintekoa, että ei nyt joka ilta tarvisi yhtä maalia tehdä tai kahta, että kyllä pitää saada muutama maali enemmän. Että ei se aina mene tommoseksi, mutta se, että sitkeänä oltiin kumminkin ja pystyttiin kaivaa ja kaivaan, että ihan hyvä. Tuossa ennen peliä Aki Näykki kertoi meidän haastattelussa, että semmoinen kärsivällisyys on aika avainsana ollut tässä muutenkin. Pelin kuva on monta kertaa ollut se, että Tappara on pitänyt paljon kiekkoa, mutta niitä maaleja ei ole ihan syntynyt toivottua tahtia. Onko ne ollut semmoisia juttuja, mitä tuolla on puhuttu, että pitää jaksaa jauhaa? No tietenkin se, että omaa peliä pelataan ja kyllä me luodaan paikkoja. Noissa kahdessa häviöpelissäkin luotiin paikkoja ihan niin kuin muutamaankin maaliin. Se vaan niin kuin, kiekko pitää kumminkin vaan laittaa sinne vielä, että se vaikein paikka on kumminkin. Tässä on myös kokoonpano tietysti ollut aika vajaalukuinen, mutta hyvin on nuoret kaverit tuossa paikannut, ketä on sitten tarvittu. Mutta mitä itse koet ton tilanteen, kuinka innolla tässä odotetaan sitten jo täydennystä rosteriin? No, aina kun saadaan täysrosteri kentälle, niin se on hyvä. Ja niin kuin sanoit, niin ennakkoluulottomasti tullut nuoret jätkät tuohon ja pelaa hyvin. Tänään oli meidän paras kenttä, pelasi hyvin ja ei siinä, meillä on aina 4 hyvää kenttää, kun kentälle menee. No niitä nähdään taas ensi viikolla. Krissa Kuusala, suuri kiitos tästä ja onnea voitosta. Kiti. Tähän vaiheeseen Tapparalle siis kuvan työn jälkeen 2-1 voitto jatkoajalla, joten siirretään studioon. Siellä Turri ja Juha perkaa vielä ottelun antia. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. Ottelu on päättynyt, Tapparan voitto on jatkoajalla 2-1 ja iso työ, mutta Junnu Vainio Soini, niin se on palkinto jälleen kerran siitä. No se on palkinto ja oikea joukkue voitti, että toi Saipan pelaaminen tuossa kolmannessa erässä näytti siltä, kun ne olisi johtanut 2 maalilla ja purki vaan peliä ja me jouduttiin vähän niin kuin lyömään päätä seinään osittain, että eihän toi nyt kauhean nättiä jääkiekkoa ollut, mutta tärkeintä 2 pistettä voitto, tai nimenomaan se voitto ehkä, niin sekin Chrisseen näytti eniten lämmittävän. Että ei, kyllä se itsekin sen tietää, että nämä on vaikeita pelejä, varsinkin kun kaveri vaan puolustaa ja lyö kiekkoa ulos omalta alueelta, niin täytyy olla tyytyväinen, että voitettiin. Niin, kyllähän toi kärsivällisyyttä vaatii. Totta kai Saipalla ei juurikaan hyökkäyspeliä ollut viimeisen puolentoista erää ihan hirveästi, jos otetaan heidän ylivoimat pois, niin se oli aika vähäistä. No ei juurikaan ollut, että en tiedä mikä oli kiekonpito tänään, mutta sanoisin varmaan, että Tappara 75% ja Saipa 25%, että siihen nähden esimerkiksi laukaukset niin, tai torjunnat. Laukauksia Tapparalla varmasti oli huomattavasti enemmän, mutta tosi paljon ne uhrautui, blokkasi niitä. Emme saatu niitä edes menee maalille asti kaikkia ja uhrautuvasti Saipa puolusti. Sitä on ihan turha kieltää, että ne pysyy kyllä varmasti siinä omassa suunnitelmassaan ja todennäköisesti piste myös maistuu niille. Nimenomaan näin. Tässä vaiheessa katsotaan yksi kuva, mikä on lähtöisin Tappara CO Palstalta. Siellä on joka vuosi Kipinä Vahti-niminen ketju ja siinä on kyse siitä, kun siirtoraja lähestyy. Ja tässä on nimimerkki Kilon taideteos. Me ollaan Tuukka päästy siihen mukaan. Siellä on Jupen mainitsemat makkaraleivät muun muassa. Näyttäisi olevan piparkakku, hakametsä ja paljon yksityiskohtia, erittäin hienoa työtä. On erittäin hauska kuva ja tämän itsekin jaoin tänään tuolla noin, niin kyllä olen ruvennut katselemaan, että mitäs kaikkea sieltä oikein löytyy ja kannattaa käydä tsekkaamassa itsekin, että on kyllä huikeita taidetta ja yksityiskohtia tehty enemmänkin ja todella hyvää humoriikkaa. Erinomaista työtä, kiitokset Tappara CO Palstalle ja nimenomaan kaikille ylläpitäjille. On erinomainen foorumi, pysyy siistinä ja on erittäin laadukasta keskustelua. Niin Tapparasta kaikista muistakin joukkueista. No niin, on kuullut.
Niin, kannattaa käydä tutustumaan siihen. Nyt katsotaan tämä ratkaisumaali, mikä syntyy ylivoimalla. Maxim Matuškinin mailasta. Krisseltä erinomainen peli. Yhden kosketuksen syöttö neljän läpitteen ja siitä lähti. Tai kolmion läpi tässä tapauksessa. Joo, siis Krissen bravuuri on siinä, että se pystyy lukemaan sen pelin ja löytää sen heti sen saman tien se vapaan miehen. Että harjoiteltu kuvio toi, että yläkautta Matuškin ja Peltola vaihtaa paikkaa. Ja Peltola ei saanut kiekkoa ihan loppuun asti, mutta se pomppasi Krisselle ja Krisselle saman tien kiekko Matuškinille ja käytännössä tyhjiin pääsi laittamaan, että totta kai hyvä laukaus Matuškinilta, ja, mutta ehkä enemmänkin tämä syöttö, että pääsi noin hyvin laittaa ja erittäin tärkeä maali, ja mikä johti tähän ylivoimaan, niin oli Tanuksen hienot haastot siinä heti jatkoajalla, että huikeita peliä taas oli häneltä koko peli. Nimenomaan siitä puhuttiin myöskin, että mikäli häneltä meinaa kiekon pois ottaa, niin melkein joutuu jäähyn ottaan siihen, näinhän siinä kävi sitten. Joo, näinhän siinä kävi, ja siis kun katsoi hänen nimenomaan noita pyörähdyksiä ja tämmöisiä, kun moni muu tekee niitä, niin tekee kaiken näköiset vartalon harhautukset kolmeen kertaan, niin Tanuksella riittää, että se pyörähtää ja se kaveri jää siihen, että kauhe, niin kuin, tosi paljon hänellä on aikaa niin kuin, tehdä asioita tuo, ja sen takia se näyttää helpolta. Se on nimenomaan kiekkoklinikka, niin kuin Ville sanoi, mutta Matuškin ei myöskään jättänyt ihan roikkuun tuota laukausta, että ampui kyllä tosi kovaa vielä sinne alas, että ei ollut mitään epäselvyyttä siitä, että eikö menisi maaliin. Joo, en tiedä, oliko tämän pelin kovin laukaus, mutta kyllä se niin kuin teki sen väkisin sinne ja näytti siltä, että ei jättänyt sattuman varaa, että meneekö vai eikö. Joo, ei sitä kannata jättää. Mutta nyt on nähty jälleen kerran vähän erilainen jääkiekko-ottelu. Nyt oli hyökkäys vastaan puolustus käytännössä koko pelin ajan pois lukien erikoistilanteet, mutta 2 pistettä, 3 olisi voinut ottaa, mutta 2 pistettä on kuitenkin voitto ja ollaan siihen tyytyväisiä. Joo, arvokas voitto kumminkin ja hyvä lopetus tälle viikolle. Tietenkin ajatellaan, että vähän niin sanottuja alempia joukkueita vastaan oli kaikki 3 peliä. Enemmänkin olisi toivonut, mutta on silti hyvä lopettaa tähän voittoon. Ja niin kuin kaikki näkee, nämä on vaikeita pelejä. Ja varsinkin tänään, kun vastustaja ei yritä hyökätä juurikaan, mutta kun korkeintaan vastahyökkäyksiä tai en tiedä. Mutta niiden taktiikka nyt oli tämmöinen, että 5 äijällä puolustetaan ja puretaan peliä. Ja se toimi tänään 1 pisteeseen. Onneksi ei voittoa. No onneksi ei näin, mutta myöskin Jukka Peltolalta erittäin väkevä sisääntulo takaisin kokoonpano. Pelasi erinomaisen ottelun. Kyllä, ja pelasi paljon. Pelasi ylivoimaa, alivoimaa, Ville viittä vastaan, että kyllä se kaveri kunnossa on pakko olla. Että ei se nyt, jos on ollut karanteenissa, niin ainakin on vähän harjoitellut samalla. Mutta ei meinas maalinkin tehdä, tai tekikin maali, mutta tämä sitten hylättiin, mutta näitä sattuu. Mutta summa summarum, tämä viikko on paketissa 3 pistettä. Ei ihan tyytyväisiä tietenkään olla, mutta voitto on aina hyvä päättää. Voitto on hyvä päättää, ja toivotaan, että saadaan vielä lisää ja takaisin tässä pikkuhiljaa koko ajan. Ja kilpailutilanne vaikuttaisi olevan ihan kohtuu hyvä, ainakin jatkoa ajatellen tällä joukkueella. Ja nuoret jätkät pelasivat tänäänkin todella hyvin. Moilanen, Henrikssoni, Puhakka, erittäin väkevää ottelu ja tekivät paikkoja ja pitivät kiekkoa, että kyllä niin heille luvassa on vielä jatkossakin peliaikaa. Näin toivotaan, mutta nyt on aika päättää tämä lähetys täältä tähän ja ensi viikolla jatketaan. Kiitoksia paljon seurasta. Kiitos Tuukka jälleen kerran vierailusta. Kiitoksia itsellesi ja oli hienoa taas olla täällä. Ensi viikolla jatketaan sun kanssa. Näin on aika päättää tämä lähetys. Kiitos paljon kaikille seurasta ja nähdään ensi viikolla. Nähdään. Venetsiassa Kalatorin kuhina innosti syömään elämäni maistuvimmat kalapallerot. Firenzessä salakuuntelin naapuripöydän daamien kanakeittokeskustelua. Palkaksi sain reseptin. Täydellisen lihapulla-annoksen etsintä alkoi Napolin kujilta, nonnien keskuudesta. Tässä se nyt on. 5 herkullista annosta, 5 tarinaa Italiasta. Jokaisen menestystarinan taustalla seisoo joukko edelläkävijöitä, jotka ovat valmiita antamaan kaikkensa,
joilla on halu voittaa ja jotka taistelevat viimeiseen mieheen asti unelmansa puolesta. Kipinä Films on nyt Tapparan virallinen videotuotantokumppani.